ensimmäiseksi lähdetään sitten laitetaan viritysmittariin. Vaikka kuin ihan olisi Henriksen soittoa, niin pakko kaikki varmaan myöntää, että ei se aina ihan vireisintä ollut. Laitetaan tää ketjun viimeiseksi. Vaikka tää on True Bypass viritin, me ei silti haluta riskeeraa vahin ja futsi interaktio. Eli tää on tärkeää, että se pysyy. Samalla meillä on paljon tarvittu mute. Voidaan pistää se mutelle ja vaihtaa ekana vahi. Sen sijaan me käytetään sitä vanhaa reliikkiä. Fultone on julkaissut tällaisen kopion, johon on käytetty kaikkia mahdollisia saatavilla olleita Voxin vaheja ja etitty niistä parhaat puolet. Tässä on myös bufferi, jos me tarvitaan sitä. Tämä on komponenteiltaan ihan huippukamaa. Kokeillaan. Suoraan sanoen vähemmän suhinaa. Soundin luonne aika sama. Mä liikkasin tosta enemmän. Tää vibe on kyllä sellainen, joka on... Se on se todellinen murheenkryyni. Tää on jenkkivehe. Täällä on tämmönen muuntaja. Meillä on poljin. Meillä ei ole bypassia. Toi on iso kuin mikä. Jos tässä pitää lentokeikkaa tai mitään alkaa tekemään, niin ei tommosta vaan voi pitää mukana. Sen lisäksi toi on aika kallis. Toi on studiokamaa, museokamaa. Vibe lähti nyt. Sen sijaan me pidetään sitä täällä kaukaisuudessa. Me laitetaan tää vibe nyt vähän lähemmäksi. Ja tää nopeus on se, mitä tässä tietysti halutaan, minkä kanssa halutaan pelata. Niin tässä uudessa Meyerin versiossa on tällainen säätö, että sitä pystytään pelaamaan jalalla. Se on tää. Eli perintötiedon mukaan se nopeus oli just se, millä Henriksillä pelasi. Lähdetään nyt syöttää sitä 9 voltilla. Se on nyt päällä. Ajaa loistavasti asiansa. Sitten ehkä herkin juttu tässä touhussa on vahin jälkeen tuleva futsi. Ja näitten yhteispeli on se, millä Henrik saa aikaan noi kierrot, oskillaatiot ja muut. Ja tämän etu on se, että täällä on sisällä trimmeri, jolloin me voidaan replikoida Henriksen kierto ja futsvaha oskillaatio jopa makuuhuonevolumeilla. Eli nyt meillä on silikoni, aika kuuma silikonifutsi täällä. Katsotaan mitä tapahtuu. Se on päällä. Viimeisenä meillä on tää Octavia. Tässä ei sinällään ole mitään vikaa. Tähän ei vaan se virtalähdettä. Tää on painava. Tää on myös Maija Riittesä signeeraama. Ehkä mä jättäisin tonkin kotiin. Se on silloin oma arvonsa. Lähdetään siitä, että vaihdetaan se tämän Joss Whedonin suunnittelemaan Octavia, joka on ihan sama piiri. Tää ajaa tän asian hyvin. Kokeillaan nyt se kuulostaa. Nyt meillä on tää footprintti tässä. Me ollaan huomattavasti lähempänä sitä, että me voitaisiin itse asiassa laittaa näihinkin pedaalilautaan ja saataisiin nää hyvin mukaan. Meillä on täällä vielä monta hazardia. Meillä on 60-luvun kierrejohtoja, josta meidän pitää päästä eroon, mutta tää on hyvä lähtökohta. Lähtee tekemään pedaalilautaa. Ja mä uskon, että me päästään maaliin. Me trimmataan pikkusen futsia vaan yhteispeliin vielä. Niin, kuuluu kohta kummia.